tein aikana aika paljon erilaisia avustajahommia telkkariin ja yksi niistä oli Poliisi TV:ssä, jossa olin pankkiryöstäjä. Ryöstin yhden pankin tuolla Helsingin Hietsun hautausmaan lähellä. Tässä on vähän kuvaa siitä systeemistä ja katsotaan tuossa seuraavaksi toi koko pätkä. Jo todeta se, että pankkiryöstöthän ovat viime aikoina ruvenneet olemaan rikostutkinnan arkea. Tässä Helsingin Etutöölön ja Lapinlahden maisemassa liikkui pankkirosvo viikko sitten 9. päivänä. Mikkelinin katu 18 sijaitsevaan Helsingin suomalaisen säästöpankin konttoriin ilmestyi 10:30 mies, joka aseella uhaten vaati virkailijaa antamaan hänelle muovikassiin rahaa. Virkailija vastusti miehen aikeita, väittäen asetta leikkipyssyksi. Nallipyssyllä et vie täältä yhtään mitään, totesi kovahermoinen virkailija. Tällöin pankkirosvo ojensi kätensä palveluluukusta ja onnistui tempaisemaan muovikassin virkailijalta pois. Mies pakeni paikalta juosten pitkin Sammonkatua Väinämöisen kadulle päin. Hän ylitti Väinämöisen kadun ja jatkoi matkaa viistosti oikealle Nurmikkoisen kumpareen yli häviten näkyvistä. Tällä alueella varas on piileskellyt jonkin aikaa, koska 15 minuutin päästä eräs taksimies havaitsi hänen kiipeävän Hietaniemen hautausmaan aidan yli. Mies juoksi 200 metriä pitkin hautausmaata Lapinlahden tielle, jossa hän nousi valkoiseen henkilöautoon. Auto lähti kulkemaan kohti Marian sairaalaa. Miehen tuntomerkit ovat ikä noin 25-30 vuotta, pituus noin 180 senttimetriä. Mies oli normaali vartaloinen. Hänen kasvonsa olivat pienet ja leuassa hieman parransänkeä. Iho oli tummahko, silmät hailakat. Vaatetus. Harmaa verryttelyasu ja vaalea pipo, jossa oli pieni lippa. Lippa oli käännetty taaksepäin. Yleisvaikutelma miehestä oli siisti. Mikäli teillä on tähän rikokseen liittyviä tietoja, ottakaa yhteys viranomaisiin.